Anu Ylo tässä, terve. Tervetuloa seuraamaan Sky Factor 2.5-sarjan osaa 27. Ja paikalla meillä tänään ovat herrat Lassi ja Lenni. Lassi ja Lenni. Sekä yllätysvieraana Legendary Loot Pack, jonka avaan ihan ensimmäisenä. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Arvatkaas, Pert, mutta mitä tästä löytyy? No. Saatte tuplasti karkkipäivän karkkeja, jos arvaatte, mitä tästä löytyy. Epic Bacon. Siitä löytyy Division Sigili. Mä kerron, että tästä löytyy semmonen juttu, mikä muutti meidän suunnitelmia aika merkittävästi. Mikä? Tästä löytyy 3 Witherskeletonin skullia. Oikeesti? Mitä ihmettä? Joo. Eli tarkoitus oli avata Legendary Loot Pack ja lähteä tonne Netheriin kaivelee Witherskeletonin päitä, mutta meidän ei tarvii. Eli nyt ruvetaan seuraavaksi rakentamaan sitä häkkiä tonne ja sitten me ehkä tässä jaksossa tapetaan vihdoinkin se Witheri. Ja mullakin on yksi yllätys täällä mun omassa paikassa. Okei. Okay. Mä kuitenkin, mikä se on. Haluan. Mun torni on valmis. Hei, mä tuun kohta katsoa. Oliko Lassilla joku juttu, mitä sä haluaisit näyttää? Ei ollut. Okei. Okay. Mutta mäpäs kipaasen tosta ensimmäisenä. Mun mielestä me ei ole mitään tohon meidän questbookiin liittyviä juttuja saatu valmiiksi. Diamond seedia ei ole tehty. Mitkäs armorit? Nää ei ole vielä Civicio. Ei, nää on vasta Crucio. Sitten Crucion jälkeen tulee Imperio ja sitten Civicio. Ai ja. Hei! Travel to Nether. Sen merkit, se on tehty. Joo, okei. Okay. Kill a Wither on seuraava ja se toivottavasti saadaan tässä jaksossa. Okei, energia meillä tulee. Sitten täällä create an arcane crafting table, research table and crucible. Sanoit sellaisesti, että sä menisit tehdä tomcraftia nyt. Joo, tuo craft iron banded usit on puukkeesty merkka taumonomikon, sen mä oon tehnyt. Okei, no merkkaa valmiiksi. Joo, sitten täytyy noin vaan. Sitten täällä on semmonen kuin discover the aspect, minkä okay. Mä tein itse asiassa meidän Pixelmon sarjassa. Niin joo, se siellä oli tehnyt. Okei, no nyt mä näen Lennin mökin. Hei, ja sitten tosiaan, niin täällä on taas tämmönen perinteinen, että mä en ymmärrä miksi, mutta näyttäisi, että kohtuuttoman paljon sataa tällä serverillä. Mut Lennin mökki näyttää hienolta. Tai siis sanoit, että ei tää nyt ehkä enää ihan mökkikään oo. Aika hyvän näköinen Lenni on toi sun talous. Onko sulla muuten minkä verran tuossa rakettirepussa niin juttuja jäljellä? 72. Ihan hyvin. Okei. Okay. Onko sulla Bildersvand käytössä? Joo, mä käytän Iron Bildersvand, joka on ihan kohta rikki. Joo. Mä teen tästä mun oman saaren. Okei. Okay. Sä tykkäät cobblestoneista? Jep, cobblestone on elämä. Okei, okay. Kun mä vaattelin, että Sisellillähän sä olisit muuttanut näitä vähän toisen näköiseksi, jos sä olisit halunnut, mutta menikö suunnitelmat uusiksi, kun tämän sanoi ääneen? Varmaan veimainanta. Ei vaikka. Aina jo veimainanta. Mä ensin rikon rajan tähän mun taloon, että se veimaina mun talon lattiaan. Hei, haluut sä Giseli vai onko sulla? Mulla on rautaa. Joo. Jos mä tarvitsen 2 Giseliä. Se saattaa mennä rikki, kun mä neljästäkin kiveen teen. Hei, tiedätkö mitä? Katoppas tätä. Ei, oota. Et right-klikkaa tätä cobblestonea, että se muuttaa siitä erilaista. Okei, okay, en right-klikkaa. Yritin, mutta ei onnistunut. Se on varmaan shiftin kanssa. Ei se ollut right-klikkaus, vaan lyöminen. Aha, okei. Okay. Sitten et koita sitä tähän. No en koita, en. Ruvetaanko tekemään sitä häkkiä? Joo, ruvetaan vaan. Tehdäänpä silleen, että kun siinä pikkusen tarvii sitä häkkiä mallata ja muotoilla, niin mä voisin ensin tehdä sen cobblestoneista tohon ja sen joo. Jälkeen katsotaan, että onko meillä riittävästi, niin sillä sitä reinforced obsidiania. Ja täytyy ehkä, siihen menee enemmän, kun täytyy ne ympäryksetkin tehdä silleen, että jos sinne kuolee, niin jäisi toi hautakivi siihen suhtkut lähelle. Joo. Mä menisin, että jos sen tähän päähän tekisi. Eli mä rupeen luonnostelemaan tätä ja sitten kun luonnostelut on valmiita, niin sitten katsotaan yhdessä, että miltä näyttää. Eli nähdään kohta. No niin, nyt on pikkusen luonnosteltu meidän Witheri-häkkiä, eli tältä näyttäisi paikka, mihin aiotaan tehdä. Ja
tosiaan tämän seinän vetäisi ihan umpeen, että sieltä ei vahingossakaan kukaan ammu mitään beissiin päin, mutta korkeus nyt on YKK 4 blokkia ja pitäisi sivusuunnassa olla tilaa, että jos tähän niinku vitheri näin päin tekisi, niin meillä ei pitäisi olla hätää. Kuuluisat viimeiset sanat. Eli mitä rupean seuraavaksi tekemään, niin tästä nyt sitten rupean korvaamaan tuolla Rainforest Obsidianilla tätä luonnosta. Ja sitten kun se on valmis, niin sitten varmaan porukalla ruvetaan katsoa, että saataisiko me vitheri alas. Okei. Mutta siihen asti niin. Teenpäs taas tuossa, ketään ei kiinnosta, kun Rainforest Obsidian ja laitetaan aika monta kappaletta. Itse niin monta, että meillä ei tämä ei välttämättä vielä ollakaan, niin mä joudun niitäkin tekemään tuossa lisää, jotta saataisiin toi homma pelittää, niin näitä tuohon laitellaan ja sitten kun on valmista, niin sitten jatketaan. Eli nähdäänpäs kohta. Tervetuloa seuraamaan taas pieni välijuttu tässä näin. Farmi alle tämmöisiä growth pulsereita ihan sen takia, että meitä loppu Rainforest Obsidian tässä kohdalla ja kastelukannun kanssakin on kiva lotrata, mutta mieluummin nyt kuitenkin nopeuttaisin. Niin noi growth pulserit on sellaisia, että ne toimii vähän niin kuin kastelukannut, ne nopeuttaa nytteni tässä kasvamista ja katsotaan se resepti, miten noi tehdään. Niin tavallista kiveä, minisioblokkeja ja sitten timantti. Nyt kun meillä tuolla noita timantteja oli, käyväs itse asiassa katsoa, että paljonko meillä tällä hetkellä on timantteja, niin mä ajattelin, että tota hommaa pikkusen nopeutetaan. Ja timantteja 78, niin tää tarkoittaa kyllä sitä, että mä tänne tän opetin järjestelmän, niin rakennetaanpas toiset 10. Niin pikkusen nopeammin saadaan nyt tota obsidania aikaiseksi ja pääsee sitten kastelukannun kanssa tuplasti nopeuttaan tota. Mitä Lenni? Täällä meidän aitaksen ulkopuolella on 2 oselottia. Onko? On. Miten on päässyt yli tässä? Toinen tippu. Eli meillä on 1 oselotti. Tai se toinen ainakin katosi jonnekin, mä en tiedä. Se taisi mennä. Noin, saatiin tosta taas 10. Sitä on sittenkin mennyt maagisesti sisäpuolelta, ja sitten mä olin laskenut sisäpuolelta olevat oselottit väärin. Joo. Niin Lenni, säkö olit tehnyt sun tukikohtaan parannuksia? Jep. Pitäisikö mä niitä vilastaa tossa, no kun mä laitan nää pulserit tohon paikalleen, niin 6 ja näitä 5. No. Niin, hyppääks mä sun beississä käymään nopeeta? Ota hetki, mä käyn hakettaa. Joo, mut mä tarvitsen sitä electric steelia. Electric steelia. Sä oot sitä tekemässä. Tiedätkö miten sitä tehdään? Tai tiedä steelistä ja silikonista allossa. Joo, sä voit siellä alakerrassa. Etkone. Allosmelterissä tarvitsee myös coal powderia. Joo. Mut sitten induktiosmelterissä on vaan steelia ja silikonia. No mutta meillä ei ole terästä, niin sä saat helpommin siellä alakerra. Ei kun siinäkin on allosmelteri. Laitat siihen vaan, jauhat ensin hiiltä ja tässä sit on induktiosmelter. Niin, mutta sanoit sä, että siinä se ohje oli steel. Kun meillä ei ole terästä. Joo. Niin sen takia sä saat helpommin tässä alloismeltterissä tehtyä, kun siinä on rauta. Joo. Okei. No käydään jossain kohdalla, teissään ne jutut. Mä pikkusen aikaa sammutan ton tallennuksen ja rupee kastelemaan taas täältä kasveja, että saatais jossain kohdalla niin toi vitherihäkki valmiiksi. Eli nähdään kohta. No, mutta sä jäät rakentele jotain, vai mennäänkö me nyt kattoon sitä? Ihan pikku hetki, mä otan vaan nopeasti silikoonista, mä teen näistä. Tällä sitten pikku hetki. Mäpä sillä aikaa katsoin, että paljonko meille tuonne 11 essensee hidasta. Kato se on ihan taas. En voi löytää sitä. Anja, onko se alakerrassa? Tässä. Hei, tässä ihan vieressä. Missä oot? Tässä on allosmeltteri.
katsotaan, saatko me näitä nyt taas 4 aikaiseksi? No nyt alkaa ei. Paistaa. Yksi. Jei, saadaan yksi. Eli hidasta nyt kertämistä. Lähdetään nää laittaa tonne paikalleen. Niin, lähdetään sitten katsomaan, mitä Lennin mökki näyttää. Eli puuttuu 4, sitten 1-2 kertaa YKK-4-5-6-7. No nyt mä vaan teen 14, 18 ja kaikki nää pitäis. Ja siinä on jotain pönssiä. Miks kukaan ei kertoo, että meillä mitä? Oli elektrikan stiili tässä. No meillä oli 22 electrical steelia terminaalissa. No ei tietenkään kukaan kerro, kun kaikki luulee, että sä ensimmäisenä katsoit sieltä, että onko sitä, ja sitten huomasit, että kun ei oo, niin. No niin, mennäänkö me siellä sun beissiä kattoo? Jep. No mennäänpäs. Vähän tossa suunniteltiin, että jakka meidän ensimmäinen vitheri tapetaan, niin sitten me upgradeataan meidän armorit silleen, että ei tarvii enää näillä rakettirepuilla lennellä vaan. Mikä se oli se? Siviikkiö, eikö mikä se oli se? Siviikkiö. Siviikkiö armorit, niin niillä ilmeisesti saa lenneltyä ihan sellaisenaan. Mitkäs aseet me muuten tarvittas? Siviikkiö on miekat. No, asit sä, niin. Sitä ennen lenni. Mitkä aseet sitä? Mullahan tuo kallon katkaisija, mikä tekee ihan reilusti damakea, mutta pitäisikö se teidänkin tehdä? Jotkut kleaverit, jotkut alumiinikleaverit, ne olis tarkkaan. Katsotte, tällainen nyt on mun talo. Aha, sä nyt laitat tällaisella tiilellä. Tää on tosi kiva. Tää keskusta ei ole enää Angel Blocki, vaan tollanen glowstone. Niin justi. Tää on tosi hyvä näköinen. Näitä toisia glowstoneja kyllä kaivaa ihan siksi. Okei. Tää näyttää hyvältä. No mutta hei, mä lähden jatkaan tonne ton parissa, niin saadaan sitten kohta toi vitherihäkki valmiiksi. Vihdoin on koittanut se hetki, että otetaanpas tosta Soul Sandia kantoon ja lähetäänpäs tonne, taitaa olla jo herrat valmiina. Kyllä. Ja mut on soihtupua varmaan tässä keskeltä kannattaisi ottaa pois. No en mä tiedä. Ja sit mä vietin, että tähän vierille kannattaisi jostakin palikosta tehdä vähän platformia. Joo. Mut sen mä sanon, että kannattaako tässä muitten olla välittömässä läheisyydessä, kun mäkin menisin juosta karkuun siinä kohdalla, kun se räjähtää se alku niin. Losauksen. Okay. Mä veikkaisin, että siinä kannattaisi olla vähän platformia. En mä tiedä. Katotaan. No, en mä tiedä. Katotaan. Kyllä mun mielestä meillä sitä Reinforced Obsidiania on vielä tulossa. Nyt vaan toivotaan, että tää ei lähde karkuun tästä. Mun mielestä joo. Tän ei pitäisi lähteä karkuun, mutta ei. Mutta lähtee karkuun, niin paha virhe. Ollaanko me valmiita? Ollaan. Jep. Lassi on vieressä kattomassa. Joo. Mä oon täällä. Karkuun. Yksi pää, toinen pää, kolmas pää, karkuun. Mä pystyn kuulla sen. Mäkin, mä menen tänne katolle. Mä en mene sinne. Se räjähtää. Niin, äijät on kyleillään nyt ihan just. Au. Mua ajattu vaikka mä olin tuolla korkeudessa. Okei, lähetäs kattoo. Ui, mä melkein kuolin. Ennen. Kumpikohan löi, Lassi vai Vitheri? Kuoli. Äijät tappoi vitriin, mä en edes päässyt näkemään sitä. Lassi nimittäin löi mua, niin mulla jäi puolitoista sydäntä jäljelle. Löit. Mä heittelin näitä shurikeneakin siihen, sellainen saattaa no niin, osua. No kukas? Ei kun osu, koska sussa on nuoli. Mä osuin shurikenilla suhun. Isi, haluatko nähdä heitä? Siis lapseni heitti mua selkään nuolella. Onko oikeesti näin? Mä sain Lassi sen. Joo, heitä ne esille, heitä ne isille. Ei kun älä heitä tähän mitään, kun mennään tonne plattikselle. Joo. Jei. Mut Lassi, mä vaan olin sen vieressä ja hakkasin sitä, mä en välttänyt yhtä, vaikka se ampui mua. Hei, sä tiputti myös yhden Chivikio-essenssin. Oikeesti? Kyllä. Mitä sillä? Kattokaa. Oo, mut tossa on se Netherstar ja tässä on se Division Sigil. Jei. Sit se tiputti tämmösetkin. Oh, tuollainen Rore-juttu. Se on aika harvinainen ja teho. Ei kyllä se aika usein tiputti. Mun täytyy kyllä sanoa, että tänne oli. Tää oli nopee. Tää oli nopea, mutta tää oli aikamoinen antikliimaksi, kun toihan tippui samaan tien. Ja mutta itse hakkasitsä, mä tein siihen yhdellä iskulla 16 kohdata. Joo, aivan. Mä vaan hakkasin sitä sen vieressä, mä en välittänyt vaikka se ampuu.
No hei, kukas sulkin nyt haluu ovet. Sitten tehdä tota sen... Onks meillä niitä close tonne SS? Niin, toi on erittäin hyvä kysymys. Meillä on ainakin kaksi on niitä. Kaksi. Joo, ja se sieme on jäänyt tänne. Joo, mä käyn istun tässä. Onks sulla se kastelukannu? Ei tarvii kastelukannua, lyöt vaan sen sinne... Onks sulla se siemen? Olisin mä laitoin sen tohon. Tässä. Mikä siemen? Elä siihen. Tässä ei oo niitä... Growth-pulseja. Niin, kun niitä on tässä ja tossa toisessa, niin. Okei, elikkä tota... Mutta me... nyt tiedetään, että me voidaan voittaa Witcherin noin helposti. Joo. Tiedättekö mitä mä taidan tehdä? Heti kun me saadaan niitä päitelle. Niin. Nyt kun meillä on toi Glowstone puuttuu, sitä tarvii vähän aikaa odottaa, niin mä taidan tehdä semmosen jutun, että mä lähden tonne... Nyt kun meillä noi päät loppu. Lähdetkö sä Netheri? Vai mitä sä meinasit? Joo, nyt mä heitin mun haarniskan tonne. Mitäs tää setti olikaan? Tää on... Crucio. Teekö mä se anvili, missä nää armorit sitten voi korjata? No sä voisit tehdä itse sen. Ja mä ajattelin, että... No. Saisi mä käyttää 9 timanttia rautapalikkaa. Et vielä, kun tehdään ensin ne timantin... Kuka käyttäisi 9 timanttia rautapalikkaa? En tiedä, joku palikka saattaisi käyttääkin. Ja on melko varma, että se ei ole rautapalikka. Hei, tehdäänpä semmonen juttu tosiaan nyt, että... Tehty. Joo, mä lähden kipaaseen tonne... Mihin mä laitan tätä? Tonne. En mä tiedä. Mä laitan se tohon. Joo. Niin, miksi ne... tää sanoo very damaged anvil? Teit sä sellasen? En. Niin se laittaa tiettyyn suuntaan, niin sitten... Okei. Tää jotenkin varmaan vähän lagaakin. Tää anvil, joten... Koska tää näyttää tästä päältä ihan normaalilta. Mut tää nimi vaan täällä ylhäällä sanoo. Joo. Mitä? Kaatuko Lennille? Hyi, mä jouin possumiesten luola. Lenni kone sammu. Kone sammu. Ja sä kuolit. Joo, mä yritin lentää karkuun, mut mä en pääs. Okei. No hei, selvittelemme mitä tapahtui ja jatketaanpas kohta. Tuosta laitetaan Glowstone kroppi kasvamaan, jonka jälkeen meillä on sitten 4 essenceä, kun se on kasvanut. Ja Lassin kanssa tuossa kipaasti, niin pyörähtää Netherissä. Taas on 3 skeletoniskullia ja mä pääs katsoa, mitä tosta tuli aarrearkusta. Täältähän tuli kultakolikot ja emeraldi. Oo! Ja kultainen omena. Oo! Aivan. Tää on tää normaali. Joo. Saanko mä ensin katsoa sitä normaalia kultaomenaa? Mä laitoin sen koneeseen, joo. Tapetaanko seuraava vitseri? No mä olisin vähän sitä mieltä, että mä voitais tappaa seuraava vitseri. Mä vaan heitän tosta ton lootpackiin, niin tonne koneeseen ja tyhjänä inventorista kaiken muun turha ja täytyy näköjään vähän syyäkin. Jep, kulta, tää Golden Apple antaa paljon niitä. Hetkinen, saanko mä näin se isi A? Ja paljonkohan se kulta? Mä käyn muuta kattoiks sit. Kuka pelleilee, Lassi? Mitä? Tällä kertaa mä annan sunkin vähän nähdä sitä Witcheria. Mähän näen sitä paljon sitä Witcheria, kun mä ensin lyön sua tuolla miekalla ja... Joo, ei kiitos. Ottakaa hetki. Mä haluan katsoa. Joo, noi kultaomenet antaa normaalia omenaa enemmän noita kultaa. Mutta nyt ainakin tiedetään, että tää häkki toimii. Joo, tää ekalla kerralla toimi. Nyt testataan, että toimiiko tää tokaan kerran. Niin. Hei! Nää kivet tätä ulkopuolelta on mennyt vähän rikki. Niin mä katsoin. Noniin, ollaanko valmiita? Jep, ollaan. Noniin, lähtee NYT nyt. Kauemmas. Mä menen katolle seisomaan, tai onks tää tähän? Siis ei se satu niin paljon. Eikö? Otetaan Lenni siis sitten, että, isikin näkee sitä, sen Witcheri. Noniin. Katoisi, se on tollanen. Oh, mitä? Mä tein ihan 24 yöllä. Noin, kuolee! Kuolee! Netherstar oli Lennin takaa, niin se menisi tippua, mä sain sen. Oo, hyvä, että sait. Ja taisi tulla toinenkin sigiili. Joo.
Mut hei! Saanko kysyä yhden tyhmän kysymyksen? No. Pitikö siihen olla tota noin niin... Niin siihen seuraavaan kiveen niin toi... Niitä unstable inkotteja? Piti. Ja meidän täytyy tehdä se rituaali tolla... Just se. Oliks meillä lasso? Mä voin tehdä kultasen lasso. Kuka haluu tän? Heitä konees. Kuka haluu tän mun... Hetkone, missä meidän enchantment table on? Ei meillä ole. Mutta nyt... No mä voin tehdä se enchantment table, jos Lassi tekee lasso. Saanko mä tehdä toisella divisioonisikillillä rituaali? Joo. Jee. Kuka tekee Silk Touchen? No just meinasin senkin sanoa, että sekin varmaan kannattaisi tehdä nyt tässä kohdalla. Mulla on kultainen lasso. Mulla on kultainen lasso. Joku otti se Civicki on tosta pois. Elä, mä olen niistä kumpikin crafting-terminaali on käytössä. Ei oo. Mut onneksi meni tonne terminaaliin, nyt siellä on kaksi Civickia terminaalissa. Meitä puuttuu paperia. Niin puuttuu, ei meillä paperia yhtään. Voi ryökeli. Ootapas nyt. Sitä tehtiin purua ja vesipönttö. Joo, ja purua saa, kun pistät puuta siihen savumilliin. Joo. Tai mikä se on, hei, se pulvero. Hei, älä fiitti pomppia sinne. Okei, elikkä mun mielestä meillä olikin sitä purua. Eli kato taas paperi. Kuinka säikähilleen, niin sua mä menisin lyödä sua. Noin, 6 paperia. Saarunin pää. Onko? Jep. Saarun parka. Uhrataanko sikkaa? Mitä pahaa Lenni on tehnyt? Mutta se rituaali, hei Lenniä, vaan siis sika, jolla on puolikas sydän. Onks meillä yli 1 sikaa? 1 sikaa on. Vaan 1? Vaan 1. Eli ei spavnannu enempää. Ei. No sitten me uhrataan... On vain tämä sika. Sitten vaan yksi. Jolla on puolikas sydän nimittäin. Tää on hyvä, kun tällä on puolikas sydän, niin sä sillä sigilillä pystyt lyödä se, joo, niin kuin se pitääkin. Joo. Sitten oli varmaan se Silk Touchin teko. Joo, tees sä se. Elikkä mulla on toi table. Saanko kysyä tällaisen tyhmän kysymyksen? Saat. Mihin tää olisi turvallisinta se rituaali tehdä? Pitäisikö rykästä Angel Blocki jonnekin tonne noin ja... Varmistaa, joo, että semmosia helkkariäkäisiä creepereitä ei juoksentele ympäri meidän beissiä. Joo, se voisi olla ihan hyvä idea. Kato, sitten nimittäin sen voisi sen maan niin alapuolelta käydä keräämässä. Niin. Ja tuli muuten mieleen, onko niillä enemmän helttiä kuin normaalisti? On, ja ne on lyö kovempaa. Okei, eli mobifarmi ei pysty vaihtamaan lattiaa siitä. Juu, ei. Koska tuo just tappaa ne, kun ne tippuu. 1, 2, 3. Mitä Angry Zombillekin jää puol sydäntä, kun se tippuu ja sillä on 2 armor pointsia 20 helttiä. Joo. En, ai zombilla. Angry Zombilla, Lenni. Tavallisella zombilla on 2 armor pointsia 20 sydäntä. Angry Zombilla on enemmän elämää. Ei, kyllä ei, sillä on 2. Angry Zombilla oli 5 armor pointsia. Joo. Pitäisköhän tehdä ihan tätä Lassi, varten alumitehammeri. Mitä sun hattu tulee täältä lattian läpi? Joo, Lenni, tuu katto. Mä haluan näyttää sulle heijuta. Sä oot jännältä. Okei, okay, Shh, oh, sit ihan hiljaa tästä. Shh. Kato, mitä se on. Haluat sitä takas? Haluan. Ja tossa. Oh, ajta, sä mä se lapi oli. Heitit miekkas mulle. Lassi, sun kannattaa vaihtaa hattu, se näkyy tuolta. Mä tiedän. Enkä vaihtaa, on hieno hattu. Ei ole todellista. Alumite loppu kesken. Loppu. Oikeesti. Loppu. Aluminumi ja obsidian. Rautaa puuttuu. Lenni, katoppa mun päähän. Saukko. Lenni. Kakuuni. Tää on laiskia aina. Laiskia. Pitääkö mulla lyödä sua mun miekalla? Hei. Kohta irtoo hatut ja päät. Joku voisi tehdä se Angel Blocki. Ootas hetki, kun minusta... Ja sit Lenni voisi etsiä dirttiä jostakin tai tehdä, jos meillä ei oo. Ja sanotaan, että semmonen
5 kertaa 5 alue pitää olla, eli 25 dirttiä. Meillä on 47. Loistavaa. Ancient blocki tehty. Meillä oli vain yksi obsidiaani. Onneksi mä sä. Ai oli vain yksi. Meillä on 3000 flintia. Paitsi että täällä on. Oho, mitä täällä oli? Melkein 3 stäkkiä. 3 stäkkiä. No se on kun tehtiin, mä en muistan, onks mä näyttänyt tossa noin, niin growth pulserit kun laitettiin tänne 2 peltoon, niin johan alkoi tykittää. Lenni, kato tätä, mut sä et saa tappaa tätä takanas. Tota ei saa tappaa, koska me uhrataan se. Niin, sitä ei saa tappaa, koska me uhrataan se. Niin. No, se on ihan eri asia. No niin, hei, menkääs kaivelen tota... Joku vois ensinnäkin... No, minä voin... 5x5 aluekko. Mä voin uhrauta, joo. Okei, mä teen sen. Mä jouduin uhrautumaan ja tappaan pari endermania. Hei, ilta on tulossa. Oikeesti, nythän tässä on kiire. Mitä mä olin tekemässä? Miten niin. Kiire? Ai kun niin joo. Niin. Mulla on dirtit. Lenni, käy ottaa redstoneen järjestelmästä. Tossa paljonko me tarvitaan? Ai mitä tarvitaan? Paljonko tarvitaan? Redstone. Niin. Tarvitaan 8. Okei, sä oot stackin, en jaksa. Mä tein sen tänne länteenpäin. Joo, esim. Missä sä oot? Ei, tässä. Oota, vitsi, mä vihän kuun. Mun on pakko mennä. Kiitti. Stäkki. Mä pyysin niin. 8, mä saan stäkki. Olipa hyvä, jos... etten pyytänyt stäkkiä. Mitäköhän mä sen silloin olisin saanut? Stäkin. Ai ja. Eli vika oli mun. Silloin mä olin vaan niin laiska, että mä en jaksa. Sitten obsidian essence nopeet. Mä tarvin... Platformi tehty. Loistavaa. Nyt vasta. Mä näin, kun Lassi sanoi ennen, kun se oli kokonaan. Tässä on light level 0. Niin on. Se ei haittaa. Siihen keskelle tulee enchantment table. Nyt mulla on ongelmia, että kerkeen mä tehdä sen silk touchi vehkeen etukäteen. Toisaalta sitä ei välttämättä tarvi. Siis niin. Ennen kuin aamun koittoa. Niin. Onko jollain division sikili? Ei. No mä otan tosta nyt. Onko sulla kannossa? Joo. Heitä mulle. Näin, tossa. Kiitti. Me lähdetään katsoa, miten tää homma toimii. Nyt... Mä en oo ikinä nähnyt ennen. Mä en oo ikinä nähnyt. Etkö? Sen rituaali. Mä en tiennyt tosta rituaali. Hui, kun menisin tippaa hoi. No, vähän menisin tippaa tatsu. Okei, elikkä. Pöytä tohon. Noin. Yes. Oota, mä näytän tuossa meidän katsojille, että miten toi tehdään toi. Elikkä shifti pois ja right klikataan. Ei, kun tota enchantment tableä. Noin. Okei, elikkä tohon tuli toi, miten se aktivoidaan, niin pitää olla redstone renkulla ympärillä. Hyvä veren jumala. Noin. Toimita rituaalimme loppuun. Se on. Ja sitten se on laitettuna dirttiin ja näkyy kuu ja tässä on riittävästi dirttiä ympärillä. Ja... Kuun täytyy näkyä ihan no. Yläpuolella, se olla täysi kuu. Ainut mikä ei toteudu tässä vaiheessa on liian aikaista. Uhras täytyy tehdä sitten kun kuu möllöttää keskellä taivasta. Ja tämän kanssa. Joo, mutta älä tee ihan vielä. Ja mä teen... Hetki pieni kun... On täytyy mä toi... mäkin vahingossa tapoin tosiaan. Joo. Elä tapa. Ja sit mä kerron herrat, että sitten sinä luultavasti kuolette, jos olette lähellä. No tiedän, koska mä tiedän mitä tää rituaali tekee, mitä tässä tapahtuu. Joo. Mä en oo ikinä ennen nähnyt tai edes kuullut, että se on joku rituaali. Joo, se on tää Division Sigili, niin ennen kuin tää pystyy käyttämään noissa resepteissä, niin tää täytyy aktivoida. Mitä aktivoida? Resepteissä vasta voi räjähtää kuoliaaksi. Niin, mutta se täytyy aktivoida sitä ennen tällä rituaalilla. Ja sitten vaan koittaa tehdä sitten, ups, ei toimikaan sitä boom. No niin. Kymmenistäkään aikaa tehdä niillä inkoteilla. Noin, nyt siellä on alumiteen sen verran, että nyt mä saan sen ton lapion tehtyä loppuun. Noin. Sitten otetaan ihan kohta valmiin, ihan kohta on täys ja ylhäällä. Mut Lenni, kato, näetkö sä tän punaisen pallon tässä mun miekassa? Joo, mikä se on? Onko se? On, se on mitä, se. Mitä ainetta se on? Se on se hämähäkin silmä, semmonen erikois hämähäkin silmä, semmonen sokeroitu hämähäkin silmä, muistaakseni. Joo. Ihan kohta keskellä. Ei hitto. Erittänyt varteen, eikö ku... Joo, ei. Ja sit... Mä teen puuvarren.
Hetki pieni. Täysi yö. Ei oo ihan vielä, tää ei oo ihan vielä aktivoitunut. Ei ihan vielä. Täysi yö. Ota täysi kuu. Täysi yö. Ei kun keskiyö. Niin. Mikä on täysi yö? En tiedä. Kun tästä kattoo aivan ylöspäin, niin tää... Kuun reuna ottaa nytte. Joo, hetki nyt pieni. Ottaa kuun reuna. Nyt isi, heti. Joo, nyt se on aktivoitunut, voi ei. Puoli tuntia. 15 nyt, minuuttia. No niin, nyt mä tulos. Uhri. Oh. Uhri, äkkiä uhri. Tapas se. Nyt. Sinun pitää tappaa se. Varoka. Noin. Mitä noin? Pitääkö toi tappaa? Nyt on, se lyö tosi kovaa. Joo, mä lyön sitä. Lassi vain shottas. Joo. Siltä tippu komman loot backi. Mä haluan kerätä tästä nyt nää kerää, dirtit. Kerää, varalleni. Oi, nyt on tosi vaikea kerätä samalla kun lentää. Joo. Mut mä sain jo ensan. Zombi! Oi, creeperi! Toinenkin! Mä hoitan ne creeperi. Hui, mä menisin tippua. Mitä kaukana näkyy puita? Se on mun toi peissi. Aa, siellä on ruohoa ja puita. Aika kivaa. Me saatetaan kuolla tässä. Mutta täytyy vahtia, ettei tuu creepereitä. Lassiin viedä, ettei creeperi. Lassille mun täytyy vahtia, ettei tuu creepereitä, sitten creeperi myös silleen. Mut ei oo periaatteessa hätää, mä oon saanut jo 2 blokkia. Joo, hyvä. Nyt ei hätää vaikka creeperin räjäyttää sitä. Voiko mä sitten tipahtaa loppuun asti? Joo, tää melkein voi jättää nuo loput siihen. Eli toi Cursed Earth, kuka ei tiedä mikä se on, niin sitä tosiaan tulee silloin, kun toi aktivoidaan toi rituaali. Ja se on sellaista, että sit kun aurinko alkaa paistaa, niin se syttyy tulee ja häviää, eli sen takia siihen tarvii olla Silk Touchilla oleva lapio. Ja tää on ihan älyttömän hyvää silloin, kun halutaan esimerkiksi tehdä Monster Spawneri, eli me päästään pikkuhiljaa purkaan toi torni, ja Lenni vanhana Veinminerin käyttäjänä saa sitten kosauttaa se yhdellä lyönnillä alas. Vai onko sulla... Veinminer on kadonnut tästä pelissä uudessa päivityksessä. Aivan, eli tossa on tullut päivitys 2.5.5, jossa ei enää Veinmineri toimi samalla tavalla, mutta hei, meillä on aktivoitu Division Sigil. Mäpäs heitän noin Cursed Earthit tonne järjestelmään. Haluuks Lassi tehdä sen tässä vaiheessa sen kiveen? Ai nytkö? Niin, vai tehdäänkö valmisteluita ensin ja tehdään tossa sitten se... Mulla on crafting table, mä tein sen tohon. Mä tykkään tästä paikasta, kun tänne spawnaa näin paljon näitä tyyppejä. Joo. No hei, me valmistellaan tossa noin, niin katsotaan, että meillä on kaikki romut, mitä tarvii olla, niin katsotaan kohta, kun päästään tekemään Infusion Stonea, mikä on aika loppupäin juttu. Eli nähdään kohta. Aamu koitti ja tuolla näkyy meidän platformi. Niin kuin näkyy, niin aurinko kun nousee, niin siellä alkaa juttuja syttyä tulee. Se ei haittaa, palakot siellä me saatiin nyt se 3, ja toi on sellaista, leviää samalla kuin tavallinen dirtti, niin siinä mielessä niin toi ei haittaa yhtään, ja itse asiassa kun me varmaan tuossa matkan varrella joutuu aktivoimaan useamminkin noita sigileitä, niin onpahan siellä jo valmiina toi piste oottelemassa. Mites Lassila etenee? Tää, mä oon valmis. Sä oot valmis. Sä oot valmis tappaa itses. Kyllä. Saanko kysyä, että onko sulla kuinka monta rautaa? 2. Montako timanttia sulla? 2. Mä voin kertoa meidän katsojille, että miksi sulla näin on. En mä voikaan, mä oon nein rikkonut. Oota, tuota löytyy. Noin. Eli, Stone, kato taas tuolta toi Infusion. Anteeksi. Eli tehdään Extreme Infusion Stone. Ja sulla on Netherstar. Mulla on Netherstar, kysykö vielä kaikki? Glowstone Essence. Kyllä, 4. Strong Infusion Stone. On. Obsidian Essence. On. Okei. Okay. Kaikki on. Onko sulla Unstable Ingotit? Ei vielä. Mäpäs kerron, kuka ei tiedä, miten niitä tehdään. Eli Unstable Ingot tehdään niin, että... Räjähtääköhän nää tässä? Räjähtää, tietenkin räjähtää. No kun mä saan tosta extra utilities sit sille, että
Täällä on joku unstable, an upgraded form of the unstable ink that will never explode. No miten se tehdään? No en mä tiedä. Mutta tota... Mut miksi on tossa vieressä, jos se räjähdys sille, että se rikkoo jotain? Ei Lenni, kato, kun tää räjähdys tappaa vaan mut. Aa, ei kun mä klikkasin tosta, joo. Sori, mä klikkasin. Se oli joku toinen unstable ingot, en tiedä miten se tehdään. Mutta unstable ingot tehdään niin, että iron ingot ja sitten toi timantti laitetaan niin, että siinä on toi division sigil välissä. Ja homman pointti on se, että saa käyttää ainoastaan tota vanilla työpöytää ja 10 sekunnin päästä siitä, kun toi ingotti on luotu, niin se räjähtää tappain käyttäjänsä, ellei sitä ole käytetty johonkin reseptiin siihen mennessä. Eli Lassi aikoo tehdä taidon näytteen, että se tekee ton Extreme Infusion Stoneen, johon se tekee sitä ennen 2 noita Unstable Ingotteja. Katsotaan, miten onnistuu. Ootko valmis? Lenni, onko sulla popcorni? Mä syön ensin leipää tosta noin, eikö en mä syökkää. Noniin. Ja muista sitten, että jos suljet ton... Mä muistan ne kyllä. Okei, crafti-ikkunan. Noniin. Okei, lähtee nyt. Eli, oh-oh. Miksi sä hetit Division Sigili tantereeseen? Yes! Mä sain se! Sait tehtyä? Sain! Mä en vaan ymmärrä, kun tuo Division Sigili oli lenti tuohon lattiaan, että mitä tapahtuu. Joo, mä heitin sen. Ah, okei, okay. No niin. Mut siinä. Yes. Nyt äkki Tivikkio. Extreme Infusion Stone. Hei, tässä jaksossa saatiin aika paljon asioita tehtyä, ollaan valmisteltu pitkän aikaa ja nyt musta tuntuu, että me pikkusen tota meidän kasvimaata katsotaan, me ehkä tarvitaan noita minisio-essensejä urakalla ja nyt kun me upgradeattiin tonne tota obsidianin tuotantoa varten, niin me ehkä pikkusen heitetään tosta obsidiania, ei tarvita niin paljon enää, niin tehdään tota juttuja eteenpäin ja mä oon kuullut, että näillä saattaisi saada tehtyä ehkä jopa paremmat armorit. Joilla me lennetään. Kyllä. Eli tämä jakso on tässä ja jaksojen välissä niin pikkusen valmistellaan asioita, jotta päästään seuraavassa osassa niin tekemään meille paremmat rojut. Me ehkä päästään jopa lentämään ensi jaksossa. No, ilman jetpackia. Ihan totta. Mut hei, kiitoksia kaikille. Se on ensi kertaa. Moro!